Täällä mä nyt sitten pötköttelen tässä riippumatossa. Hyvä, että seinät on tehty tiilestä, niin kestää meinaan roikkua tää riippumatossa. Tää on semmonen hetkiä ennen televisio-ohjelman alkua, sieltä tulee se Tropic Hunter, siellä pyörii noin mainokset nyt tällä hetkellä. Mulla on tyyny täällä näin ja tässä on ihan kiva olla. Mä välillä niin kuin on aika hukassa välillä näiden videoiden teon kanssa, että mä joudun itselläni vähän niin kuin fokusoimaan jo, että minkä takia mä jonkun videon teen esimerkiksi. Ei nää oikeastaan yksikään video, niin ei näitä välttämättä tehdä sillä tavalla, että antaa vaan palaa extempore. Kyllä mä koitan niin kuin aivokapasiteettia niin käyttää tässä pikkuisen enemmän kuin sen 10%, mikä on semmoinen normimäärä. Vaikea sitäkin on lähteä nyt määrittelemään tietenkin, että mikä se prosentuaalinen osuus mullakin on. Mutta tämä on vähän tämä illan hetki tässä ennen nukkumaan menoa, niin näitä valveilla ollut aikoja, että nähdään näitä tämmöisiä valveunia, mitkä tulee tuolta televisioonista. Mäkinhän on aika semmoinen syntinen jätkä, että mä oon katsellut tuota televisiota, syyllistynyt useamman vuoden salakatseluun, kun ei ollut sitä TV-lupamaksua. Eipä siihen olisi kyllä varaakaan ollut, mutta nyt kun tämän uuden mediamaksun aikana, niin on sitten ihan julkisesti voi sen kertoa, mitä tässä niin kuin paheita on tullut harrastettua. Kai tämä elämä on niin inhottava meikäläistä kohta, että kai sekin joku virasto keksii raapasta niin kuin jälkikäteen mahdollisesti. Mutta joo, millähän ideologialla sitä voisi oikeasti näitä videoita tehdä, että alkaisiko tekemään jotain tyyliin puhe kansakunnalle, Marko Repairs puhuttelee kansakuntaa, tai sitten voisi olla ihan semmoinen hiljainen hissukka, että voivottelisi sitä hetkeä. Mutta nyt kyllä tuntuu ihan mukavalta, että jees, jalat on ihan rentona ja ne tuossa ottaa tuot asentoista. Tässä aina tulee vähän vaihdeltua asentoista. Mä voin tälleen jalkaa tässä heiluttaa näin. Nyt mä pistän vähän alkuvähtiä tähän, mutta mä voin tälleen jalalla heiluttaa tässä näin, niin saa mukavat semmoset vauhdit. Nyt pikkusen vähän vasenta jalkaa jostain syystä vetää suonta tosta noin, mutta ei paha. Se menee ohi ihan tuossa tuokkiossa, niin kuin se nyt jo häviskin tossa. Mutta tässä on mukava tässä tälleen näin heilua näin ja antaa tuulen puhaltaa vasemmasta korvasta sisään ja oikeasta ulos. Joo, tässä on ihan kivaa. Mä olen tässä viettänyt, kuulkaa, varmaan kuukausiakin, kun laskisi ne tunnit yhteen, että tässä välillä tulee katsottua. Mä kyllä tykkään katsella. Tänään kyllä tulee semmoinen Tropic Hunter, että se on semmoista aivot voi heittää off-asentoa. Ja mä nyt en tiedä edes, että katonko mä sitä välttämättä niin kuin loppuun saakka. Mutta sitten mä en ota sitä kyllä nauhalle, tai siis tuonne kovalevylle en ota, mutta sitten mä oon fanittanut näitä lentokoneonnettomuustutkintoja, että niitä mulla on aika monen läjä. Mä oon likipitään varmaan ne kattonutkin kaikki. Oliko se eilen, kun tuli, tai oliko viikonloppuna semmoinen lentokone, se oli semmoinen Air Crash Investigations, Flying Air Crash Investigation, silläkö nimellä se menee englanniksi. Niin niitä mä oon tässä koittanut katsoa. Ja enhän mäkään ole, niin kuin, en mä nyt semmoinen huomiohuora ole, että mun pitäisi niin kuin ihan kaikki niin kuin saada teiltä joku niin kuin myönnytys, että sitten on hyvä video, kun tulee positiivista palautetta. Ei se nyt ihan sillä tavalla mene. Ainakin jos mä sen sillä tavalla tekisin, niin mä olisin aika sillä epäonnistunut yksilö ja aika henkisesti kauhean heikko. Hei, nyt tulee popcornia, kohtahan se alkaa se leffa.
Nyt täytyy muuten käynnistää tuo nauhoitus. Nauhoitus pistetään päälle 5 minuuttia. Hyvää leffailtaa. Joko se alkaa? Ei vielä. Se taas hyvä puoli on, että kun ohjelman voi laittaa tuonne kovalevylle, niin nämä mainokset voi niinku kelata ohi. No nyt alkaa. Aha, DreamWorks on tuottanut tämän meillä. Tosta noin se lähti menemään talteen. Mulla on yleensä äänet pois. Saanko mä muuten sähköiskun? Katsotaan, tuleeko kipinä? Tässä kun hieroo tämän villapaidan kanssa ja tämän tämmöistä laskuvarjokangasta, niin tästä tulee ihan mahtavaa tuota kipinä välillä. Kokeillaan, jos mä saisin kuvattua. Laitetaan kamera tuohon oikein kulmaan, sitten tuohon metalliin. Tämä on siis maadotettu tuo vahvisti, niin sen takia mä sain kipinä. Joskus oikein näkyy valokaari. Katsotaan, mitä nyt käy. Jänskättää. Hei, ei tullut mitään. Mut tuolta mä saan tuota äänet päälle tuosta noin, kun napsauttaa. Mutta ei anneta sen nyt häiritä, ettei tuu häiriöääniä. En mä tiedä, onks mä oikeesti onnistunut tai epäonnistunut tässä omassa pienessä taipaleella, mikä nyt toivottavasti niinku jatkuisi vielä. Mä kyllä toivoisin kovasti, että mä voisin niinku tätä yhteiskuntaa hyödyntää, että hyödyttää. Musta tuntuu vähän, että mä oon aika semmonen hyödytön yksilö ollut tässä viime vuosina, kun ette te ole halunnut työskennellä mun kanssa. Ja mulla on sitä, musta on sitä kautta tullut vähän semmonen omituinen tupettaja, että kun mä en oo päässyt toteuttaa itteeni. Mitäs se nyt näyttää? 6,5 minuuttia. Pitkänköhän videon tässä nyt viittis tehdä? Onks mun mitään niin kun järkevää sanottavaa? Nyt on semmonen tyhjä lasittunut hetki tässä näin, että joo. En mä oikeastaan, en mä teiltäkään. Ei, nyt täytyy pitää break. Ei voi jatkaa. Joo, toihan sopikin aika hyvin toi elokuva tähän rupatteluhetkeen. Ei tää YouTube-elokuvien tekeminen, tää ei oo mitään näyttelemistä. Tää on oikeesti yritys päästä tähän yhteiskunnan rattaisiin mukaan pyörimään. Pientä oravan pyörää. Näin on. Mut kun ei se sanoma vaan mene perille, ei se mene perille. On sen huomannut monta kertaa, että olisiko mulla väärä kohdeyleisö siellä sitten, että kai tää on semmonen elojäämiskamppailu, että ihan oikeesti tässä nyt tullaan vielä menehtymään tässä jossain kohtaa, kun niin, tää on ihan oikeeta lifea, yritys niinku puhella ihmiselle siitä, että niinku haluaisi oikeesti olla yhteiskunnassa mukana ja yksi osanen siinä yhteiskunnassa, mutta kun ei siihen paljon niinku anneta vaihtoehtoja, vaikka niinku kuinka paljon puhunut aiheesta, että sitä olisi ihan kivasta oikeeta työtä päästä tekemään. Et kun tässä joutuu niinku kaiken näköistä vilunkipeliä tekemään, että saa niinku ansaittua ruokaa varastamaan tuot roskiksista. Jatkuvasti niinku väijyy, että mitä se kello on. Ahaa, nyt näyttäisi siltä, että parinkymmenen minuutin kuluttua voisi katsoa, mitä pöntöstä löytyy, mitä sitä pääsee syömään. Kyllä, kun te ette tiedä höykäsen pöläystä siitä, että mikä oikeasti tässä niin kuin mättää tässä systeemistä, minkä takia meikäläinen ei sitä töitä saa, vaikka oikeasti on yrittänyt ja on palvellut aikoinaan puhelinalalla ja järjestänyt ihmisille, että ne saa puhelinyhteyksiä, mutta eipä sitä niin kuin arvosteta, sitä arvostusta ei oikein näy missään, että ei kyllä ainakaan kauheasti voinut, kun alkaa kehu paikkaa, mutta onneksi on löytynyt tämä Jumala ja näitä kristillisiä arvoja päässyt tässä niin toteuttaa, että pääsee pikkuhiljaa aina kaikesta vaan eroon ja lopulta ei ole sitten yhtään mitään, mutta onneksi siinä kohtaa tulee se mainio viisaus, että oikeasti se kallein aarre tässä, niin tässä elossa ja olossa niin on todellakin se, niin se tieto. Sen saa ainoastaan sitten sinne haudan toiselle puolelle, että tietoa vaan mahdollisimman paljon.
sitä vaan ängetään päähän ja tungetaan korvista sisään ja pidetään huoli siitä, että se hautuu hyvin tuolla päässä, ettei pääse höyry pakenemaan. Ei käytetä liikaa liuottavia aineita, että siinä ei käy sillä huonosti, että asiat unohtuu, vaan koitetaan sitä tietoa kerätä. Se on sitä oikeaa rikkautta ja tällä tavalla sitä saa oikeasti se tietoa, kun antaa itsestänsä ihan 110%. Kyllä. Et jotakin voisi vielä olla todettaa, että tässä on semmoisia huippuhetkiä, että multahan on pikkuhiljaa viety niin kuin kaikki semmoinen inhimillisyys tässä, että lapsi ei tiedä enää näkeekö enää koskaan mahdollisesti, että mutta uskokaapa nyt, että se ei ole näiden videoiden vikaa, että kun mä olen niin kuin jo toisessa polvessa tässä samassa niin kuin tilanteessa, että oma isäkään ei keksinyt sitä oikeaa keinoa toimia, vaikka oli ihan ilmeisesti niin kuin väärin kohteltu ja ei olisi tuommoista osaa hänellekään suonut, mutta ei tästä, kun ei tulevaisuutta tiedä pätkän vertaa, niin kukaan ei voi oikeasti sanoa sitä, että tämä olisi nyt se väärä malli, tuo ei tule toimimaan, koska kukaan ei sitä tiedä. Kukaan ei sitä tiedä oikeasti, miten niin kuin asiat lähtee tästä eteenpäin. Se on ihan sula mahdottomuus kenenkään tietää tulevaisuutta. Sitä ei pysty ennustamaan kukaan. Mutta nythän mulla on taas projekti, mä voin tuota väliseinää alkaa tuossa rakentaa ja nakertaa sitä, että se pystyy itsensä niinku turruttaa sitten tuohon tekemiseen. Aha, popcornit pyörii siellä taas nyt sitten äänet päälle ja palataan elokuvan pariin. Välillä mä tässä oon miettinyt kans kaiken näköistä, mutta välillä mä mietin, että järjesteleeköhän joku näitä juttuja niinku etukäteen, kun mähän teen aika hyvää mainosta kaiken näköisille firmoille. Mä mietin, että nääkin keksit, mitä mä löysin, että olisikohan nää ihan niinku järjestetty juttu. Mun välityksellähän on saanut hirveän moni firma niinku ihan ilmasta mainosta, että olisiko taustalla joku semmonen iso organisaatio sitten, mikä niinku järjestelisi nää jutut taustalla kuitenkin. Että olisi joku semmoinen iso organisaatio, mikä pitäisi musta kuitenkin huolta jollain tavalla. Et kun nämä asiat tuntuu vaan niinku ihmeellisesti vaan loksahtelevaan paikoille. Että ei tunnu niinku semmoiset normaali elämät enää ollenkaan. Niin voisiko tässä oikeasti taustalla olla jotain? Joku taustavaikuttaja, mistä mulle ei ole kerrottu yhtään mitään. Jaha, taas jatkuu. Tää oli itse asiassa hyvä elokuva. Oikeastaan me YouTube-laiset ollaan kyllä aloitettu ihan semmonen kokonaan uusi valtakausi tässä mediakulttuurissa, että meillä on ollut yllättävän suuri vaikutus siihen, että mitä ihmiset katsoo. Mutta eihän sekään voi pitää oikeasti paikkaansa, kun eihän munkaan kanavaa nyt seuraa per filmi, niin kuitenkaan kuin muutama tuhat, eihän se oikeastaan yhtään mitään. Sillä ei vielä vaikuteta periaatteessa kenenkään niin kuin mielipiteeseen tai ajatukseen. Mutta en mä tiedä. Ihan kiva juttu tää on ollut tähän mennessä, että mut vähän semmoista ehkä vähän semmoista yksinäistä puuhaa kuitenkin tää on ollut tää tämmönen kuvaaminen. Et ehkä mä en sitten onnistunut olemaan niiden omien lasten kanssa ja mä oon sitten valinnut teidät, rakas YouTube-laiset, että tavallaan, tai siis te ootte valinnut mut ja mähän en sitten voi valita taas sitä, että kuka mut sitten on valinnut sitten. Joo. Näinhän se menee. Aha. Popcornit pois pyörii.
Joo, toi loppua kohde toi sitten latistuki. Aina noin jenkkielokuvat päättyy sitten, että loppuratkaisu tehdään kauheasti ampuen ja huutaa, mutta se toi ampuminen, loppu oli sitten, loppu oli täydellinen, semmoinen moka, mikä noissa amerikkalaisissa elokuvissa yleensä tehdään, ei tommoseen, ei vaan jaksa. Paljon hienompia loppuja on tommoset niinku Aki Kurosawan elokuvissa. Varsin hieno loppu oli tää pakojuna. Siinä se oli semmoinen hieno loppu. Ei siinä mitään räiskimistä ole. Se vaan loppui niihin hienoihin kuviin ja tavallaan niinku katsoja itse sai sitten itse päässään kehittää sen, minkälainen elokuvan loppu oli. Mä pistän taas kohtaa tän katselu. Tää riittää mulle. Mä en enää tätä elokuvaa. Milloinkohan tää päättyy, tää pätkä? Ahaa, ihan 15 minuutin kuluttua. No, pistetään nyt sitten tää kokonaisena tää. Olisi hyvinkin kohtia tossa elokuvassa. Kai se oli sitten niin mukaansa temppaava. Onks nämä mun filmit ollut niinku sellaisia mukaansa tempaavia, tää mun, kun te olette ihan mun oikeeta elämää päässeet seuraamaan, ja onks mä ollut teille läheinen? Onks tässä näkynyt yhtään semmoista läheisyyttä, että on tavallaan niinku tuntenut olonne niinku jotenkin mun kanssa läheiseksi? Onks sellaista tapahtunut vaikutusta, efektiä näitä videoiden aikana? Et onks tää, mä oon ihan oikeesti näyttänyt ne omat tunteeni, ja kun mä oon siis hermostunut, ja mä yritin yhden kerran mä kattelin sen Dancing in the Dark -elokuvan uudestaan. Mulla oli nauhoitus päällä ja mä yritin niinku, että ois itkuun pillahtanut siinä, mutta ei. Jostain syystä ei. Oikein semmonen kunnon itku elokuva video täytyisi vielä oikeasti saada aikaan. Se olisi hieno homma. Oikein kun alkaisi itkettää, niin sitten tulisi hyvä pätkä. Täytyisi löytää joku uusi semmonen vähän vastaavallainen kuin Dancing in the Dark. Mutta jostain syystä se ei vaan sitten sillä kertaa sitten itkettänyt, ettei päässyt oikein kunnolla itkemään ja vetistelemään. Joo. Mut ehkä tässä ei ole sitä vaaraa, että niinku tää meikäläisen YouTube-ura päättyisi johonkin. Mä olisin joku kasvis jossain vanhusten talossa, että kun tää nyt on, mua ei oikein hyväksytty tähän yhteiskuntaan, niin varmaan tää tulee päättymään ehkä jollain toisaalta vaan. Mut ei tulevaisuudesta, kun ei voi tietää, mut se työpaikka olisi kyllä hyvä saada, niin musta tulisi ihan semmonen tavis vaan, mikä kävisi töissä, eläisi sitä 8-4 elämää. Ja joo, mutta ei sekään takaa kyllä välttämättä semmoista onnellista loppua, että siinkin on monta mutkaa matkassa, että ei se välttämättä sekään kyllä toimi ihan, että se on vaan jokaisen on vaan tässä niinku astuttava niihin omiin haalareihinsa ja alettava sitä juttua sitten viemään eteenpäin. Se ei ole mikään rooli, vaan sillä pitäisi oikeasti kehittää joku semmoinen ihan oma sanansa. YouTube life, ei se oikein, ei kuulosta hyvältä. Joku, no, ehkä se tulee jossain kohtaa mieleen. Oh. Toi on vähän semmoista ylinäyttelemistä jo tuossa kohtaa toi pätkä, ei tota. Että ei vaan jaksa katsella. Täytyy sen kuitenkin seurata loppuun saakka tuossa. Päättyy ja voi pistää koneet kiinni ja käydä torkkumaan yön yli.